Anni-Sirviö, miksi ihmiset haluavat sinulta ja esimerkiksi näistä kursseilta, mitä olet vetänyt, tietoa, eivätkä niinkään luota näihin virallisiin suosituksiin tai pitävät niitä jopa tylsinä? Minkälainen kokemus, minkälaista palautetta sä olet saanut? No ehkä mä niinku ajattelisin sen sillä lailla, että niinku nämä tavalliset ihmiset, ketkä meidänkin seuraajia on kymmeniä tuhansia safkatutkalla, niin kyllä mä niinku näkisin, että he on varmaan sillä lailla, että tämä leiri keskittyy siihen massaan ja niinku tekee niitä suosituksia sillä lailla suuremmalle joukolle. Ja me sitten ehkä taas niinku halutaan, että ne kansalaiset ottaisivat vähän vastuuta itse siitä omasta hyvinvoinnista ja terveydestä ja mitä ne valitsee sinne lautaselle. Mitäs taas ajattelee virallisen puolen edustaja? Turhauttaako tämä teitä? Ihmiset varmaan kyseenalaistavat sitten paljon, kun lukevat netistä kaikenlaista. No pikkasin kyllä. Musta olisi niinku kiva, että tässä olisi semmoista ikään kuin yhteistyötä, että ajatellaan, että meillä on kuitenkin niinku samat tavoitteet, että ihmiset tulisi terveemmiksi. Ja jos me katsotaan niinku väestötasolla, niin safkatutkan ja tämmöisen maallikkokouluttajien ajatus oli se, että ne niinku räätälöisi ihmisille erilaisia ruokavalioita, jotka kuitenkin ei nyt ainakaan olisi ihan ristiriidassa yleisten ravitsemussuositusten kanssa. Ruokaan suhtaudutaan hyvin tunnepitoisesti. Saatko sinä paljon vihapostia? Jonkin verran kyllä. Entäs sinä? En yhtään. Et yhtään. Tässä on yksi ero. Kiitoksia hyvin paljon tästä keskustelusta ja toivotan, että suomalaiset syövät terveellisesti. Kiitos.